Mutta mä kerti mä menen. Ennen kuin tuo auto. Mentiin kuitenkin. Mentiin kuitenkin. Menepäs eelle siitä, että minä pääsen vaihtamaan kaistaa. Minä pääsen tänne risteykseen viheriä aika. Perkele, meidän pitää päästä tälle kaista. Laita kaista. Lähettiin. Se menee siihen. Meidän pitää saatana mennä tälle kaistalle perille. Sinne ota mikään. Joo, ja nyt tuli viheriä. Olipa helvetin hyvä. Tämähän meni kuule kuin nahkanauva, kato, eikö niin? Tää. Joo. Niin kuin satana Rovaniemen taksimies ajaa kuin herska. Joo, kyllä. Joo. Näin ne taksimiehet kyllä pahtaa menee. Joo, se pitäisikin. Taksimiehet. Joo. Kattelepa tuolla, ettei ne ole tuossa jo lakkapäätä. Ei. Se on täällä yllällä varmaankin. En tiedä varmasti, mutta luulisin. Täällä oli ennen tuolla hyviä naisia tuolla asumassa kerrosta. Elekatti vietti. Niillä oli hyvät pyllyt. Ne oli oikeastaan niinku vuokraisäntä osannut valita, kun hyvä pyllyset sinut.
Vepsäläinen on siinä ja iskuja. Liikki on tuossa. Enpä meekkä sen tältä kaistelta. Kyllä keskelläkin, mutta hyvähän se on nyt tämä. Minä luulen, että se on se lakkapää tuolla jossakin. Tullaan tuolta, mennään yli ja tullaan tuota katua takaisin, niin siitä nähdään. Joo, niin tehty. Se on hyvä, kun se, joka ottaa tämän verenpainetta mittaan, se tyttö, jolla tasan minä kävelin. Se laiha tyttö, minä että ole sinä perkele laiha, mutta muuten käsiin sopii. Sitä naurattiin. Se arveli varmaan, että vanha äijä siinä kuule kuolaa, saatana tyhjä. Varmaan niitä kuuluu ennenkin. Varmasti niitä kuuluu monenlaisia juttuja. Ja se on joka kerta minusta ottanut ne paineet. Joo. Niin me olemme oikeastaan niin kuin tuttu. Joo. Sehän heti, kun minä menin ilmoittautumaan siihen toimistoon, niin se oli siellä istumassa, niin sehän nyökkäsi, että terve. Onko siinä kyllä satana piparkakku tarvitaan? Niin ja justiin, että niin kuin satukin. Joo. Tää on nämä autoliikki. Tää on autoliikki, että tuon tehdään uutta katua ja totta ne rakentaakin. Mikä helvetti täällä räppäsee, että se ei ole asen... turvavyö jossakin. Niin, että miksi se tuo turvavyö? Niillä on loksahtanut joku paikka. Siinä on pörr. Perkelhen rouksu. Ja tuolla on tuo rousu, tuo tiehaara, josta me käydään. Tästä näin. Änkyvaaran pojat lähti reissulle jo. Niin. Tähän vielä niin me valtas auto tuu. Niin pienherrakko. Tämä on iso kausi. Ja oikeastaan miehen mentävät tulee tilat. No joo. Molemmat.